Push him on. Willa. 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 Osa se puhuu? Joo. Astus. Niin, mä aina sanon koko ajan puhuu. Niin se olikin feikki. Mikä oli feikki? No se maa, missä mä olin. Missä se tyhmä pupu huijas mun sinne. Kissoja kannattaa uskoa. Ne ei oo tyhmiä. Mä löysin tämmösen aseen. Tää näyttää sun aseen. Haluatko? Takas. Joo, hyvä. Niin joo, tuolla mä löysin sen feikin tyypin. Mut tää ei varmaan oo se feikki maa. Niin mennään nyt kotiin. Ei kissa! Hei kissa! Kissa! Miksi ei juokse karkuun? Kissa! Beast! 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 Peto! Beast! Ei. Ei. Ai! Se raapas mua! Ei! Mennään kotiin! Kiitos ja sinusta taas! Juokse! Ai! Vihollisia! Ai mun jalka! Mun tästä on tätä! Ope! Vihollisia! Pääsen! Minun hirveet ei tee mitään kissalle! Ai! Kotiin! Missä avain on? Tuossa! Okei. Jes! Ei! Se oli väärä. Tossa. Eikö se aukeskin? Tule vielä. Se aukes. Mä en pysty. Mennään nukkua. Vielä sattuu. Hei, Ville. Huomenta. Hei, lähti. Piilo. Tuolla on joku. Haloo. Kuka siellä on? Haloo. Opa se ovi. Kuka siellä on? Avaa nyt sen. Siellä on joku eläin. Hei, tää näyttää sama kuin mun vanha koira. Pee!